Haluatko purolle? Voit mennä. Jee! Tuolla on tommonen vesisuihku, se oli tosi hauska. Ai miten on kivaa. Siellä mutavedessä kahlailla, se on hänen lempipuuhaa. Se on niin kivaa mutaa kaivaa, jos sieltä vaikka löytyisi joku saalis. Niin. Sellainen hepuli. Ai, pentuhepuli tuli. Ehkä on 6 kuukautta, mutta vielä voi tehdä pieniä pentuhepuleita. Niin. Oli niin kiva käydä tuolla ojassa mutakylvyssä, niin nythän se onkin vastella tästä mutaa tänne kaikille. Niin. Niin.